näitä laku pannun alusia. Sen loimen loppuun kudon tällaisen pikkuliinan nopeasti. Tässä on ollut kuteena ontelokude. Ja siinä jatkokohtaa jäi tällainen vähän pörrönen kohta. Ja siitä tuli mieleen, että tästähän voisikin tulla kiva pörrökuteen kanssa. Halusin, ajatuksena oli saada ruutuja, pikkuruutuja näiden raitojen sijaan. Mutta tämä nyt ehkä jää tällaiseksi. Tähän tuli vähän tällainen kalanruoto-kuvio. Maton voi kutoa kyllä myös ihan tavallisillakin kuteilla, että ei tarvita pörrökudetta. Kaikenlaiset kuteet käyvät ja tässäkin voi käyttää sellaista ideaa, että laittaa vaikka kaksi eri väristä, eri vahvuista kudetta samaan viriöön. Ja vähän sekoittelee sillä tavalla värejä. Oikeasti puolinen. Ja tähän voi kutua ruutua, raitaa ja eri mittaisia pitkittäisiä raitoja saa aika kivasti. Ja tämän sidoksen pystyisi kutomaan ihan kahdellakin varrella, mutta niisin sen neljälle sen takia, että viriot aukeavat paremmin. Muuten voi olla tosi raskasta polkea.